Moi ja tervetuloa kohtaaminen pariin. No niin, vappuhulinat on ohi. Ollaanko selvitty? Joten maistuisiko kahvi? Kyllä vain, terästyksellä. Mikä jottei? Tänään meidän kuikossa tehdään drink nimeltä lintulatte. Todellakin jäälatet. Nämä on keväällä ja kesällä. Tämä on kuumita shittiä. Nämä on hyviä. Ja aika monet laittaa, mitä olen itse huomannut, että halutaan laittaa se makusiirappi. Yleensä se on vanilja, hasselpähkinä tai karamelli. Tässä saa ja pitää olla luova. Ja ei mie terästyksillä löytyy vaikka minkälaisia tämmöisiä, mutta tässä on hyvä paukku. Katsotaan vähän, mitä lintulatteen oikein tulee. Eli meidän lintuosuutena on Bramian yölintu viskikahvilikööri 21-pinnanen ja löytyy Alkon vakiovalikoimista kautta maan. Sitten makusiirappina minä käytän nyt Nicolas Vaen karamelli. Kiitos Riikka, läksärilahja sinun terpastani. Nami maiskissa. Mutta tässä todellakin käyttäkää mitä kotoa löytyy tai mitä mistäkin. Sitten mölöä. Mä käytän nyt ihan sinistä, mutta punainen tietenkin on ihan jees. Ja jäälatteille latte ilman espressoa. Mulla on tässä kupissa nyt hurumykkä. Isompi lasi. Ei mitään. Mä teen, katsotaan, jos tää nyt onnistuu tämmönen visuaalinen ilmentymä, niin tulee hienoa. Eli aloitetaan sillä, että pistetään semmonen sentti puolitoista maan mukaan meidän makusiirappia. Pistetään vaikka puolitoista. Ehkä vähän lasin koosta riippuen tai maan mukaan, niin miten haluaa. Sitten 5 senttiä yölintua. Tässä jo pikkusen sekoitan. Lisätään sitten meidän jäät. Toki mulla on nyt tämmönen vähän hauraampi lasi, niin mä lisään näitä nyt vähän tälleen yksitellen. En viti vaan paiskoa, koska mä tiedän, että lasi menisi kyllä rikki siinä vaiheessa. Noin. Sitten lisätään meidän maito. Tämän pitäisi joksekin kerrostua. Ehkä. Olisiko tossa? The suspense is killing me. Sitten semmonen hyvä määrä espressoa päälle. Tässä on nyt 4 senttiä. Tää on tämmönen runsas shotti. Kuule, ihan hyvin se meni. Sitten lisätään lusikka ja jos mä saan sen tänne. No ei sit lisätä. Katsotaan, meneekö tuolta. Noni. Ja loppulukemaan tietenkin tätä sekoitetaan, niin ei maistu pelkkä makeus ja alkoholi tuolta pohjalta. Vaan se on kokonaisvaltainen juoma. Ja siitä 1 lintulatte. Kiitoksia. Sitten maistellaan. Aivan herkullinen kombo. Tää on karamelli toimii hyvin yölinnun kanssa. Toki kahvinen, whiskinen, sit espresso, kaikki tää on hyvä. Ja tässä on vähän sama ongelma kuin mitä muissakin maitopohjassa, näitä pystyisi vaan niinku tälleen kumoon, mutta mehän juomme vastuullisesti. Kiitoksia ja hyvää alkanutta viikkoa ja hyvää alkanutta toukokuuta.